niin, tervepä. Seuraa. Sieltä tuli se odotettu paketti, kuule Savotta. 339. Reppu, kuule. Tätä kuule katsellut pitkä aikaa. Löyty. Mikä tämä on? Green Traililtä, kuule erikoistavia viime viikolla. Mitä tämä maksaa? Tämähän kuule oli hyvin edullinen. Niinpä jopa 150 euroa, tämä oli hinta. Normaalistihan on 200 pintaa ja niin se näkyy nyt niin olevan. Tämä oli tämä tarjous vain muutama päivä siinä. Ei kun 176, vähän valehtelin, mutta ei kuitenkaan hirveän kallista. Mutta katsotaan, mitä tästä löytyy. Toinen bussi, bussin sisällä on kyllä aluksi. Kyllä vähän leikattiin, ei tule mitään. Sieltä tipahti aina. Onko tässä? Sehän piti olla joku piivojen takkuin sen väärin muista. Joo, takuu aika 60 kuukautta. Joo. Kohan pitää sitten tallessa. Kyllä. Miltä se näyttää. Nää äkkiä katsoo, se näyttäisi ainakin aika uudet. Ja usein se pitää ollakin. Miten ne aikaa tästä. Viikko sinä meni toimittaessa, mutta olisi kyllä jännä, kun se lukko, että vuodesta 1955, mutta nykyaika yhden on päivitetty. Joo vain, rupeisi tavarat mahtumaan. Kyllä, nyt on tyytyväinen kuule. Retkireppu kautta pikku vaelluksi. Tuossa oli ne kuristushommat, joo. No ihan jees. On kyllä, näyttää kyllä sanoa, että aika hyvän kuntoinen on tämä, niin tämä kankas ja systä. Huomenna ollaan menossa tuonne Syöpotteen kansallispuistoon kiertämään se 17 kilometrin lenkki. Sinnekään tämä pitää niinku testi ottaa heti keolista. Tänne oli hyvä pullon mahdollisuudet mahtuu. Kokeillaanpa vähän, kun mulla on tuosta kaapista tuommoisen ison termoni mahtuuko se sinne tuosta. On se välillä kuljetetaan matkassa. Otetaan kahvi, mutta yleensähän me keitetään pannukahvit siellä ihan. Sehän mennä lopsahti. Se on kyllä litrainen pullo justis. Oh, hyvin mahtuu. Hyvin homma. Hieno homma. Kyllä, ja tässä oli sitten tuommoinen, tästä pääsi tänne käsiksi, jos tarvittoo, joo, tämä on hyvä. Tässähän luki tuossa tilaus, että kannattaa aina katsoa viimeisen päälle materiaalit kunnossa, että jos luet toi jollain vikka, niin lähettää korjuulle saman tien. Tämä nyt näyttää ihan jees. Meillä tuo yksi tasku, katsotaan tuosta, niin käännetään toisen päin, katsotaan tuo rinkaosuus. Mutta en voi vielä nähdä, reppo ollutkaan siellä, kun käymässä minun tällaisella videolla mulla on, niin pikkusen käypi niin kuin pieneksi. Joo. Kyllä täytyy sanoa, että jees on. Tästä säätyy nuo, kyllä. Tältä saa nuo. Nuo. Joo. Täältä se selkässä nostetaan. Mitenhän se pelaa? No kehän toi sitä selkki. Tuttu.
tuolla on näkyy tuo, millä se pelottaa, että nostetaan ylemmäksi tai alemmaksi. Tämä on tämmöinen samanlainen solohi kuin näissä. Annapa tuohon tuosta valmiiksi kiinni, kun näkyy pois paikalta. Noin, pani samana mittaana suurin piirtein. Jees. Etu. Joo. Kaikki toimii. Mutta kyllä on laadukas reppu, ehdottomasti. Tai huomenna tosiaan lähettää sinne syöttelee. Siinähän se selviää, kun pakko vaan tämä kamaa täyttää, että mitä se, mihin tällainen se onkaan. Made in Finland, Karstula, Finsavot. Joo, ehdottomasti. Mutta eikä se, kun pitää ensin testi tällä tyhjiltä, mikä sitä selkää. Se tuntuu. Tuntuuko se miltä? Se on tullut aika pienenä, no. Remeni, kun eihän ne mahu meikälle. Nää vähän pituutta lisää. Annetaan tälle kuitenkin mahdollisuus. Niin sanotusti. Tänne tulla pasahti heti lisää. Ja tuosta lisää kalanspasetta. Joo. Joo. Meillä vähän pitää varmaan. Otetaan tänne panemmaksi tätä. No. Ja konnos vähäkkään yhtä pitää. Varmaan joku vielä vähän ottaa. En mahan vielä olla ihan jees. No niin. Tältä voi lähteä jo menee. Perkä. No tyhjänä se ainakin tuntuu niinku se mitta olisi, mutta ei tietenkään sillä mitta ole, kun se on tyhjys. Tuo lannen vyö minä tähän vielä homma jossain vaiheessa, mutta nää ensimmäinen reissu on tyhjänä ihan jees. Joo. Kyllä. Tämmönen tuli hommattu ja huomenna. Mikä meillä on huomenna päivä, sehän on kuve. 12. päivä huomenna lähdetään syötteen kansallispuistoon ja sieltä tehdään emänä kanssa sitten video. Tämä on sitten ensi testissä siellä. Tänne on 11. päivä, niin niitä me lähtee, kun katsotaan, miten se alkaa niin onnistua. Mutta ihan on kyllä näin ensiksi ihan jees kuntoinen se. Joo. Kyllä, ei muuta. Otan mä ensin tämän repun kuitenkin pois. Joo. Hyvin seisoo tuon rannan kasvussa pöydällä. Jämäkästi. Ja näillä sitten saa tosiaan isonnettua reppu sitten. Joo. Jes, morjens.